kun kävelen kohti kirkon päätoimistoa. Se on aika voimakas virtaus, vastavirtaus, mutta vettä on kumminkin vaan polviin asti. Mutta tosiaan 7 aamulla vielä oli kuivaa, mutta nyt sitten tuossa joskus 8 jälkeen vesi rupesi nousemaan ja nyt sitä on ollut tässä tosiaan puolisen metriä. Sitä vettä näyttää tulevan tuolta joen yli koko ajan. Eli ongelma johtuu siitä, että on nousuvesi. Ja kun pohjoisesta tulee vettä samaan aikaan, niin silloin se vesi ei pysy enää jokijuomassa. Ja kirkon avustusjoukko lähti just Katuntaanin suuntaan auttamaan ja muut jäi mitä kirkon toimistolle huolehtii siitä, että täällä saadaan tavarat yläkertaan kuivana.